Tässä videossa näytämme vaihe vaiheelta, kuinka DiaExpert Sensor 2 kiinnitetään ja yhdistetään sovellukseen. DiaExpert Sensor 2 on jatkuvatoiminen glukoosin seurantajärjestelmä CGM, joka mittaa glukoositasosi automaattisesti minuutin välein ilman toistuvia sormenpäämittauksia. Ennen kuin aloitat, pura pakkaus. Pakkaus sisältää applikaattorin, joka on alumiinifoliopakkauksessa, sekä pikaoppaan. Sensori on valmiiksi applikaattorin sisällä. Lataa DiaExpert CGM2-sovellus Google Play-kaupasta tai Apple App Storesta. Hae sovellusta nimellä DiaExpert CGM2. Kun olet ladannut sovelluksen, rekisteröidy sovellukseen sähköpostiosoitteellasi. Saat vahvistuskoodin sähköpostiisi. Syötä vahvistuskoodi sovellukseen ja luo salasana. Etkö saanut koodia? Tarkista ensin roskapostikansiosi. Puhdista ensin sensorin kiinnityskohta käsivarressasi vedellä tai alkoholipyyhkeellä ja anna sen kuivua. Avaa alumiinifoliopakkaus vetämällä taitettu sauma auki. Pidä applikaattoria pystyasennossa aukko ylöspäin. Liikuta rengasmaista osaa vastapäivään. Kun lukitus vapautuu, vedä sisäosa varovasti ulos. Aseta applikaattori käsivartta vasten ja paina painiketta. Kun kuulet napsahduksen, sensori on asetettu paikoilleen. Poista applikaattori varovasti käsivarresta. Tarkista, että sensori on kunnolla kiinni ja painele kiinnitysteipin reunat tasaisesti ihoa vasten. Seuraavaksi voit yhdistää sensorin sovellukseen. Varmista, että puhelimesi Bluetooth-yhteys on päällä. Kirjaudu DiaExpert CGM2-sovellukseen. Napauta aloitusnäytössä Yhdistä painiketta. Valitse lähellä olevat laitteet luettelosta oikea sensorin sarjanumero, joka alkaa sanalla DiaExpert. Jos luettelossa näkyy useita DiaExpert-sensoreita, tarkista pakkauksesta tai applikaattorista, mikä sarjanumero vastaa omaa sensoria. Odota, kunnes näytölle ilmestyy ilmoitus Yhdistäminen onnistui. Yhdistäminen on nyt valmis. 60 minuutin kuluttua sovellus alkaa näyttää glukoosiarvosi ja ne päivittyvät sen jälkeen minuutin välein. Sensori toimii 15 päivän ajan. Kun käyttöaika päättyy, siitä ilmoitetaan aloitusnäytössä. Voit irrottaa sensorin samalla tavalla kuin laastarin. Kiinnitä uusi sensori tämän jälkeen hieman eri kohtaan ja yhdistä se sovellukseen. Aiemmat glukoositietosi säilyvät tallessa. Yksityiskohtaiset tiedot DiaExpert Sensor 2 löytyvät käyttöohjeista. Täydellinen käyttöohje löytyy kohdasta cgm2/lataukset verkko-osoitteessa diaexpert.com/fi. Samalta sivulta löydät myös vastaukset yleisimmin kysyttyihin kysymyksiin. Onko sinulla muita kysymyksiä? Ota yhteyttä Medigiin. Haluatko saada kaiken hyödyn irti DiaExpert Sensor 2 sensorista ja sovelluksesta? Tutustu myös muuhun sisältöömme.